Franklin kummitusjuhlissa. Franklin osasi laskea nopeasti ja solmia näppärästi kengännauhansa. Hän tunsi viikonpäivät ja kuukaudet ja tiesi kaikki lomapäivät. Tänään oli lokakuun 31. päivä. Kummitusjuhla. Franklin malttoi tuskin odottaa illan pukujuhlaa. Kaikki olisivat siellä. Franklin ja hänen ystävänsä puhuivat juhlista viikkokausia. Juhlissa olisi pelejä, palkintoja ja jopa juhlakulkue. Kaikkein parasta oli kuitenkin kummitustalo. Siellä on varmaankin lepakoita ja hämähäkkejä, sanoi Franklin. Ja luurankoja, lisäsi Majava. Jänis vapisi. Minun siskoni näki siellä viime vuonna oikean kummituksen. Älä hupsi, Jänis, sanoi Majava. Ei kummituksia ole olemassakaan. Kaikki Franklinin ystävät olivat innoissaan pukukilpailusta. Franklin ei vielä tiennyt, miksi pukeutuisi. Hän oli jo sovittanut kaikkia vaatekaappinsa pukuja, mutta mikään ei tuntunut sopivalta. Majava ja Hanhi pitivät pukunsa salassa. Yritä sitten juhlissa arvata, keitä me olemme, he hihittivät. Kettukaan ei paljastanut, mikä hän olisi. Minulla on kaikkein kammottavin asu, hän sanoi. Siitä Franklin sai ajatuksen. Hän päätti olla tosi hirvittävä. Franklinilta kului yli tunti puvun tekemiseen. Heti kun se oli valmis, Franklin hiipi isän selän taakse ja taputti häntä olkapäähän. Karkki tai kepponen, hän sanoi. Hui, isä haukkoi henkeään. Kuka kumma sinä olet? Franklin vastasi niin aavemaisella äänellä kuin osasi. Se olen minä, Franklinsteinin hirviö. Matkalla kaupunkiin Franklin yritti arvata, kuka kukin oli. Karhun minä ainakin tunnistan, hän sanoi. Karhu pukeutuu aina kummitukseksi. Juhla oli jo alkanut, kun Franklin vanhempineen saapui paikalle. Franklin näki omenan nappaamiskilpailussa kummituksen ja kiiruhti tämän luokse. Hei karhu, hän sanoi. Huhuu, vastasi kummitus. Tosi hyvä karhu, sanoi Franklin. Kuulostat tosi pelottavalta. Franklin nappasi omenan suuhunsa ja juoksi sitten kurpitsakilpailuun. Hän sai kaikki esineet osumaan kurpitsaan ja voitti karkin. Franklinin pussi oli jo täynnä karkkeja, kun tuomarit julistivat pukukilpailun. Lasten järjestäytyessä riviin kulkuetta varten Franklin yritti arvailla, miksi kaverit olivat pukeutuneet. Hän luuli tunnistaneensa Majavan ja Hanhen. Mutta missä kettu oli? He marssivat 2 kertaa talon ympäri. Franklin päästi suustaan hirviömäisiä ääniä ja laahasi jäykästi jalkojaan. Hän voitti parhaan vihreän kummituksen palkinnon. Enää oli jäljellä vain kummitustaloon meno. Sinä ensin, sanoi Majava työntäen Franklinia kohti ovea. Ovi avautui naristen. Luuranko kolisi jossain. Ketjut kalisivat. Kuului vaikerrusta. Jalkojen alla rapisi jokin. Yhtäkkiä pimeästä ojentautui suuri karvainen käsi. Franklinin sydän läpätti lujaa ja tiheään. Mutta ennen kuin hän ehti kirkaista, valot syttyivät. Karkki tai kepponen, huudahti herra Myyrä.
Franklin katseli hermostuneena ympärilleen ja naurahti sitten. Karvainen käsi olikin herra Myyrän lattiaharja. Tässä on teille karkit, kun uskaltauduitte kummitustaloon, sanoi herra Myyrä. Ennen teitä täällä kävi kummitus, mutta se taisi säikähtää niin kovasti, että lensi pois. Mutta eihän karhu osaa lentää, sanoi Franklin. Ei se ollut karhu, selitti herra Myyrä. Karhu on kotona pahassa flunssassa. Franklin värisi. Jos kummitus ei kerran ollut karhu, niin kuka sitten? Hän juoksi takaisin ystäviensä luokse, jotka odottivat jonossa kummitustalon luona. Oliko se noin pelottava? Kysyi kettu. Näytät siltä, kuin olisit nähnyt aaveen. Ehkä minä näinkin, sanoi Franklin. Hän kertoi ystäville, mitä herra Myyrä oli sanonut. Tarkoitatko, ettei karhu ollut koko juhlissa? Kysyi majava. Franklin nyökytti päätään. Silloin heidän ylitseen lensi aave. Se pyyhkäisi matalalle ja huhuili. Huhuu! Jänis hätkähti. Mikä on valkoinen? Lentää ja sanoo huhuu. Oikea aave, vastasi hanhi. Juoskaa! Franklin oli aikeissa seurata heitä, kun hän näki höyhenen leijailevan maahan. Pysähtykää, hän huusi. Minä taidankin tietää, kuka se huhuu on. Franklin näytti heille höyhentä. Katsokaa, kummitus on varmaankin herra Pöllö. Jänistäkin nauratti, kun hän huomasi, millaisen kepposen opettaja oli heille tehnyt. Juhlan loppuessa kaikkien pussit olivat täynnä karkkeja. Karhuparka, sanoi pesukarhu. Hän ei saanut yhtään karkkia. Mehän voimme jakaa omat karkkimme karhun kanssa, ehdotti Franklin. Ystävät olivat samaa mieltä. Kaikki laittoivat vähän karkkeja pussiin. Sitten he menivät karhun talon luo ja jättivät pussin rappusille. Karkki tai kepponen, he huusivat. Kotimatkalla Franklin kurkisti karkkipussiinsa. Hyvänen aika, päivitteli äiti. Sinullahan on niin paljon karkkeja, että ne riittävät ensi kummitusjuhliin saakka. Kyllä kai, vastasi Franklin hypistellen muutamia. Mutta mielessään hän toivoi, että karkit riittäisivät edes viikonloppuun saakka.